ja terve. Me ollaan tänään tässä ihanassa Võrumaassa ja mulla on kunnia tutustada teille Dianat. Diana on ammatilta valokuvaaja. Ja minulla onkin Dianalle yksi kysymys. Elikkä miten sä samastat kukkasitonta ja valokuvauksen? No minu jaoks on nad ikkagi kõik hobid, mõnusad hobid, läbi mille saab ennast välja elada oma emotsioone, tujusid, oma loovust. Et minu jaoks on ikkagi lilled ja fotograafia ikkagi loovus läbivate suurte tähtedega. Mutta usein kukkakaupassa ei pysty tekemään luovutta. Ja sen takia mä just harrastelen tässä maalla tätä tuommoista nauttimista, missä on aika, missä on kaunis keli, missä on vapaus. Ja tämä arkkulaite sitten sitotaan puutarhurille. Ja tämän sitten täysin maatuva ja ökologinen arkkulaite. Joo, palataan pian asiaan. Mä kävin eilen keräämässä putkea sitten pellolta. Näissä suppiloissa on hirveän tärkeää myös se sahalla leikkatte, koska kun leikka sakseilla, sit se painaa nämä suppilot rikki. Kannattaa laittaa sitten nämä narut valmiiksi ja vesi etukäteen tänne sisälle, että sitten yö yli mennessä näkee, että mikä näistä vuoda näistä suppiloista. Sitomisessa mä käytän sitten tuommoista pellava naru. Nämä narut mä jätän, koska näillä voi olla vielä tarvetta johonkin toisen sidoksen. Nyt on tämä kaunis omenapuukehikko valmis. Ei kannata laittaa liikaa myös näitä oksia, että jää myös tilaa kukille. Ja minä laitan sitten nämä kuivakukat myös etukäteen valmiiksi, koska se helpottaa sitten suppiloiden lisäämistä myöhemmin tähän työn. Ja vapaassa asettelussa on sitten todella kaunis, kun nämä varret on pitkät. Pitkät linjat on kaunimmat, ei lyhyt pätkät sitten. Valmistunud? Vihdoinkin. Väga lahe, väga vinge. Nii lihtsatest vahenditest teha selline seade. Wow. Imeline naine meie ees. Kiitoksia kaikille huomiosta ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Ciao. Ciao.